Tämä on tarina erämaasta. Suomen pienimmästä erämaa-alueesta, jonka rosoisien tuntureiden ja vaarojen reunamilla pohjoisin kuusimetsämme kurottelee kohti taivasta kynttilöiden lailla. Jossa siellä täällä vanhat aihkimännyt kilpikaarnoineen muistuttavat menneistä ajoista. Tämä on tarinat Sarmitunturin erämaasta. Oikeesti se haluaa sellaisen lapikon. Saavuimme Sarmitunturin erämaan laitamille etelästä, Raja-Joosepintien ja Nanguajärventien kautta, ilta-auringon maalatessa ruskan sävyjään kirkkaammiksi syksyisessä metsässä. Varjojen ollessa jo pitkiä ja illan ehtoopuolella päätimme rakentaa leirin ensimmäisen vastaan tulleen lammen rannalla. Virittelimme riippumattomme kolmion muotoon ja niiden päälle laavukankaat katoksi, niin että saimme jokaisesta ilmansuunnasta hieman suojaa leiriimme. Pehmeä. Sitä sellaista. Suojaa emme varsinaisesti tuulelta tarvinneet, koska ilta oli tyyni, niin kuin matkalaisten mielikin. Leirin pystytyksen jälkeen ei auttanut jäädä paikalleen. Ilta alkoi viiletä välittömästi auringon laskiessa mailleen. Otetaan vielä väliin. Toinen vielä, kato kun otetaan lämpöä nyt. Tää voisi olla sellainen lapikono, kato niin tästä pitäisi oikein kunnon saalle. No ei anna mennä Hyöppäsin päähän. Hyöppää. Eikö tää? Mistä? Ihan päähän. Tää. Ei.
oikeesti jos sä haluat sellaisen lapikoneen. Jos sä otat ihan niin helvetissä. Niin. Alueelta löytyi onneksi helposti kuivaa maapuuta ja pienen puusavotan ja tulienteon jälkeen pääsimme lämmittelemään tulille ja kettuilemaan seurueen ainoalle kalamiehelle. Tuo se Martti. Tää saattaa itse asiassa olla se. Siinä on koukunterokin. Kalamies Niin no. Siinä on kala. nostaa taas meille sellaisia. Pietarin saaliit. Tänä vuonna syö kalaperunassa sen laatikkoon. Perunassa se. Ilman kalaa. Ilman kalaa, joo. Sekin on hyvin mahdollista. Kuivaliha. Joo. Ensimmäisen illan juhlamenuuksi olimme hommanneet entrecôte-pihvit kerran mummon muussin, jotka söimme pimeyden laskiessa ympärillemme ja mittarin kääntyessä yötä vasten aina pikkupakkasille asti. Toinen päivä valkeni harmaan pilvisenä, joka enteili 3. päivälle luvattua koiran ilmaa. Onko nyt Timmon pekonin tullut? Hyvät peksut tuli. Pannukahvin ja pekonin tuoksuisen aamupalan jälkeen oli aika lyödä leiri kasaan. Ja taas kerran jouduimme toteamaan, ettei meidän porukan retkeilyssä ole kyse mistään gramman viilailusta, eikä kevyt retkeilystä, rinkkojen painaessa pitkälti yli 20 kiloa mieheen. Asettelimme kuitenkin urhoollisesti kantolaitteet selkäämme ja lähdimme taipaleelle. Päivän ensimmäinen tavoitteemme oli löytää mystinen karhukammi, toiselta nimeltään karhunkaatajan kammi, jonka sijainnista ja olemassaolosta olimme kuulleet vain epämääräisiä huhuja, koska karttoihin tuota asumuksen tapaista ei ole merkittynä. Alkumatka kohti erämaan rajaa taapersimme metsäkoneen uraa. Jalka tuntui tahmealta ja rinkan olkaviilekkeet porautuivat hartioihin, joka sai minut epäilemään velikultien laittaneen kivenmurikoita rinkkaani minun kyykkiessäni aamutarpeilla. Mieli oli kuitenkin kevyt kuin yllämme roikkuva harmaa taivas meidän painellessamme kohti erämaata ja viikon mittaista seikkailua. Pitää tonne päin johonkin. Se, että mistä me päästään tosta yli, niin on sitten se kysymysmerkki vielä, mutta Joo. kun nähdään nyt vähän minkä näköinen joki siellä on vastassa. Niin. Vedetäänkö delfiinipotkulla vai kantaako Esa meitä? Jätimme muutaman kilometrin jälkeen metsäkoneuran
ja lähdimme seurailemaan pienen järven rantamia, jossa osa koivikosta oli jo luovuttanut lehtivihreän runkoonsa, kellastaen lehdet ruskaan. Me ollaan nyt vasta erämaalla. Ei olla vielä. Eikö? Ei. Erämaan raja menee tossa. Toi vihreä. No mä ajattelin, että me ollaan hyvin lähellä ainakin tätä rajaa. Järven ohitettuamme eteemme aukeni lisää sävyjä saavuttaessamme suonlaidan, jonka reunaa maaruska värjäsi punaisella matollaan ja suoloisti kullan ruskeaa valoa. Tää palannut metsä joskus. Käynyt tuon mettämiehen puolella. Mulla on Bluetooth pois, niin korona-autot tuli, sitä ei ole voinut. Koronavirus. Lähdimme tallustelemaan väriloistetta ihaillen suonlaitaa kohti pohjoisen kuusimetsiä, jonka siimeksestä karhukammin tulisi löytyä. Eikö nyt luulisi, että siinä korkeuskäyrien välissä, tän missä me ollaan, ja ton Suopunkimoroston, niin että sieltä olisi paras ylitys. Siinä ei ole suota. No, tuossa Kivijoen varressa on suota, mutta sitten jos menee suoraan Akalauttapäin, niin sinne pitää nousta varmaan. Tuosta se on 50 metriä tonni. Muutamien kartanluku- ja navigointitaukojen jälkeen saavutimme Tsarmitunturin Ylängön lähteestä alkunsa saavan Kivijoen, joka lopulta käärmeen lailla mutkittelee aina Venäjälle asti. Olimme varautuneet kastamaan jalkamme jokeen, mutta löysimme joen vierestä polun tapaisen, joka johdatti meidät lopulta puiselle sillalle suon laitaan. Kuka kävelee sillalla, niin Hetken aikaa kuusimetsässä samoiltuamme saavuimme viimein päämäärämme Karhukammille. Kammi ja sen pihapiiri oli siistissä kunnossa. Puuvajassa oli jonkun verran polttopuuta vuonna 2014 tulleen kamiinan ruuaksi, ja vieraskirja paljasti metsämiesten vierailevan kammilla säännöllisesti. Paikka toi vahvasti mieleen toisenlaisen satusedän J.R.R. Tolkienin Tarusormusten herran Konnun, jossa hobitit asustavat.
kaveri oli kuitenkin lähtenyt Käsivarresta, poikennut tässä ja menossa tuohon Kemihaaraan. Ja sieltä sitten tonne Tuntsaan. Joo. Vähän erilaisia vaeltajia kuin me. Joo. Olemaan mitä olemme. Vähän vietnamilaiset kahvit. Tää on yhden herran kahvi. Tästä ei pysty. Tää ei pysty, mutta se kestää vitun kauan. Magic happen. Pidimme kammin tulipaikalla kahvia ja evästauon, jonka jälkeen asettelimme kivireet takaisin selkäämme ja suuntasimme Suopunkimoroston juurella sijaitsevan metsän siimekseen, jossa kynttiläkuuset kurottelivat kohti aukenevaa taivaan sineä. Ai mutta kuitenkin kukaan. Näitä ei saa vielä. Syksyinen metsä tarjoili meille parastaan, ja vaikka matkan teko umpimetsässä olikin raskasta, oli se kaiken vaivan arvoista tarpoessamme kohti Tsarmitunturin erämaa-alueen ylänköä, jonne oli tarkoitus tehdä reissumme pääleiri, josta tekisimme tulevina päivinä pistoja eri kohteisiin. Suunnistimme Pahaskurralaadusjärvelle, jonka toisaalla rosoisen jyrkkä ja toisaalla soinen ranta ei tarjonnut meille sopivaa leiripaikkaa. Olin aivan loppupäivän patikasta ja molemmat puupökkelöt allani alkoivat kramppaamaan. Jostain kuitenkin sain kaivettua hieman lisävoimia ja onnistuin pysymään jätkien vanavedessä näköetäisyyden päässä. Miltä meno maistuu? Erämaan korkeimman tunturin yli 500-metrisen akalauttapään jyhkeä hahmo läheni askel askeleelta taivaanrannassa ja saavuimme sen ja Pahakurun kainalossa olevan nimettömän Lammenrannan tuntumassa olevaan täydelliseen leiripaikkaan, noin 300 metrin korkeudessa. Mennäänkö Esa laittaa ero? Vähän lämmin päälle ja leirit pystyy. Ihan vittu, laitan ihan kaiken. Mä käyn kyllä selkäkasti. Mitä? Niinku paita tolleen niinku Esalla, kato. Mulla on aivan läpimärä. Tulevan tukikohtamme vierestä solisi pieni kristallinkirkas tunturipuro, ja maisemat ympärillämme oli maalattu alkavan ruskan väreen. Se on olla vihreä väri, se varmaan löytyy.
Ai. Ilkeä lappua. Nyt en ymmärrä. Tällään päivä. Vastattiin kun sanoin. Mitä mun pitää tehdä? En oikein ymmärrä. Kaikkinensa ensimmäisen päivän vaellus kerrytti matkaa 10 kilometrin verran, joka oli rinkan painoon nähden umpimetsässä ainakin itselleni maksimisuoritus. Väsyneenä päivän patikasta laitoimme leirin pystyyn ja pikaisen puusavotan kautta aloimme viettämään meksikolaista tortilla-iltaa. Työn tästä tulta. Kaikkea tehdä. Tulta siirtämään vähän, uutta pökköä sinne tulee. Rakumasta. Jos 2 lusikallista laittaa tätä, niin noin. Ei on muuten tortilla ihan helpoin ruoka. Hyviä piarruja. Ei vittu. Oh. Yöllä alkoi sääennusteen lupaama vesisade, ja kun se kerran alkoi, ei sille loppua näkynyt. Eilisestä väsyneet lihakset eivät olleet kuitenkaan harmissaan tulevasta lepo- ja tankkauspäivästä leirissä. Päivä sujui pääasiassa riippumatosta erämaan elämää ihmetellessä, syödessä, useiden päiväunien ja Kimmon jatkuvaa leirin kohentelua jännityksellä seuratessa.
Lorvailupäivän jälkeen ei uni matkamiehen silmää tavoittanut, ja jokainen tahoillaan kuuntelimme riippumattojen suojista, kuinka kovaa puhaltanut tuuli ujelsi Pahakurun ränniä pitkin solaan, jossa leirimme sijaitsi. Syksyn viima riepotteli leiriämme siihen malliin, että jokainen joutui yön aikana nousemaan kiinnittämään laavukankaidemme kulmia uudestaan. Aamu koitti myös tuulisena ja sateisena. Yöllinen myräkkä oli kastellut jopa tuuheiden kynttiläkuusien kuolleet alaoksatkin, mutta onnistuimme kuitenkin raapimaan itsellemme tulet, jonka ääressä värjöttelimme jäykkiä jäseniämme. Keittelimme rauhassa pannukahvit ja teimme ravitseman aamupalan päivän tulevaa patikkaa varten. Tarkoituksenamme olisi suunnata päiväreissulle luoteeseen yli Hukkamoroston tunturin kohti Artan kämppää, joka on toinen virallinen Tsarmitunturin erämaan autiotuvista. Lähdimme kapuamaan leirimme vierestä kohoavaa 400-metrisen nimettömän tunturin ruskan värjäämiä rinteitä ylöspäin, maisemien auetessa takanamme kohti itää, jossa kotilampemme helmeili akalauttapäin juurella, ja lammen perältä pystyi erottamaan rosoisen Pahakurun alun, jonne olisi tarkoitus suunnata seikkailulle heti seuraavana päivänä. Tunturin päälle päästyämme edestämme lehahti lentoon ylväs maakotka, joka lensi sopivasti kohti luodetta ja Artan kämppää. Olisipa itselläkin siivet ja matkanteko noin vaivatonta ja helppoa. No eihän se sitä kuitenkaan ole, ja apostolin kyyti ainut vaihtoehto. Suunnittelimme huipulla rankoista vaihtoehdoista sitä helpointa mahdollista ja päädyimme pitämään ylös-alas ramppaamisen sijaan saman korkeuskäyrän. Koukaten ensin pohjoiseen muutaman ylängön nimettömän tunturin yli ja sieltä tasaisesti lasketellen kohti kämppää. Kilometrejä vaihtoehto toisi lisää, mutta uskoimme sen säästävän aikaa ja voimia. Tsarmitunturin ylänkö oli silmiä hivelevän kaunis, maisemien auetessa joka ilman suuntaan ympärillämme, ja ihmeteltävää ja kuvattavaa riitti joka kummulla sekä notkossa. Taivas roikkui harmaana ympärillämme, välillä pakottaen sadeviitan matkamiehen päälle. Maaruskan ja tunturikoivikon kastellessa housunpuntteja ja kenkiä oli myös aivan varma, ettei edes nimeltä mainitsematon kalvovaellus kengissä tulisi kestämään. Tämäkään ei menoa lannistanut ja etenimme kiireettömästi maisemia ihaillen yli tuntureiden kohti alkavaa puurajaa. Jos järvet noin niin kuin on.
täältä tonne päin. Tuon pitkä malli siitä. Tää on niin paska tää kartta. Onks toi Kyörtisjärvestä ja mikä näkyy tuolla? Se on varmaan se. Aikamme metsässä tarpoessa korvamme tavoitti kaukaisuudessa pauhaavan joen, jonka tiesimme johdattavan meidät Artan kämpälle. Joen kauneus vangitsi pieneksi ikuisuudeksi sen luokse, ja oli rentouttavaa katsella veden leikkiä joen kivikkoisissa uomissa. Täytin juomavarastoni suopursujen huumaavassa tuoksussa ja suuntasin viimeisen kilometrin mäntyjen hallitsemassa harjumaastossa ylhäisessä yksinäisyydessäni. Kämpälle saavuttuani huomasin Janin jo varanneen itselleen oman pienen yksiön alueen laitamilta. Artan kämppä oli lämmin edellisen yön vieraiden jälkeen ja siistissä kunnossa. Kämpän alapuolelta tunturin kyljestä tihkui kristallinkirkas lähde, jonka vedestä kelpasi matkamiesten päiväkahvit keitellä makkaran kyytipojaksi. Saarisedät lähtenyt. Sulle tänne. Istuimme kahvinkeittoon kämpän nuotiopaikalle, mutta pian paikallinen sadekuuro pakotti meidät pitämään taukoa sisälle tupaan. Kansio. Lämpöisen tuvan ikkuna oli kuin televisio, jossa pääosaa näytteli kuukkelit, jotka vuoroin syöksyivät puuvajan vieressä olevaan kompostiin evästämään. Onko 2 kertaa? 2 kertaa. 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 2 ker
erikoispuu. Artan kämpältä lähdettyämme aurinko alkoi vuoroin sadekuurojen pilkahdella pilvien raosta ja maalasi ruskan sävyjä kirkkaammiksi. Nousimme aluksi pienen kurun reunaa, joka märkivänä haavana halkoi kahta kumparetta. Kurun jälkeen jatkoimme ylemmäs kohti alkavaa ylänköä ja sen avaria maisemia, joiden edessä sitä tunsi itsensä taas kovin pieneksi. Tunturiylängön ominaispiirteenä ovat sen useat suot, kosteikot ja lammet, jotka ovat outo näky usean 100 metrin korkeudessa merenpinnasta. Siellä täällä ylängöllä myös kitukasvuiset kuuset ja männyt taistelivat elintilasta tässä karun kauniissa maisemassa. Kuljimme loppumatkaa taas hiljaa jokainen tahoillamme kohti lähenevää akalauttapäätä ja leiriämme. Kaikkinensa tallustelua kertyi 23 000 askeleen ja 10 kilometrin verran. Leiriin palattuamme keräilimme lisää maapuuta ja rupesimme puusavotan kautta nuotion tekoon, joka vaati taas kosteissa oloissa hieman ekstra huolellisuutta ja aikaa. Tiedätkö, missä ne mun tulitikot on? Siellä just siellä, mihinkä sinä sanoit, että kiva kun otit mukaan, kun vittu patterille niitä. Mutta on se niinku, ei mulla niinku mikään krampannut eikä tuntunut, oli vaan kiva käydä. Mutta sit kun se rinkka on selässä, se on niin erilaista.
Ne on niinku 2 eri lajia. Niin. Toinen on niinku enemmän sellainen voimalaji. Toinen on enemmän kestävä. Loppuilta sujuikin nuotiota tuijotellessa ja läpeensä märkiä kenkiä sekä sukkia kuivatellessa. Tuuleton yö takasi Kairan miehille hyvät kellon ympäri unet. Usvainen aamu sujui verkkaiseen sävyyn, tulenteon, aamupalan ja viime hetken kuivailujen parissa. Päivän kamppeet pakattuamme lähdimme kohti Sarmitunturin erämaan korkeinta tunturia, Akalauttapäätä, joka alkoi vapautua usvan otteesta. Tarkoituksemme olisi huiputtaa Akalauttapää ja samalla kartoittaa huomisen leirin siirron reittivaihtoehtoja lintuperspektiivistä käsin. Loppupäivän tulisi kruunaamaan Pahakurulla käynti, jonka syvä rotko erottaa Akalauttapään ja Sarmitunturin ylängön. Lähdimme tarpomaan nimettömän kotilampemme reunaa ja seurailimme syksyn viimeisen siivekkään elostelua kirkkaassa tunturilammessa. Tunturin kylkeen noustessamme jalkojen alla alkoi mattona maaruska sekä keltaisen ja orassin sävyissä hohtavat tunturikoivikot, jotka johdattivat meidät pienten kaltioiden luokse, joista muodostui tunturin kylkeen puroja, mistä vesi hiljalleen laskee aina Luttojokeen ja Paatsjokeen asti.
Kuljimme loivasti länsirinnettä ylöspäin etelään ja samalla suunnittelimme huomisen reittiä. Ja tulimme siihen lopputulokseen, että tulomatkan umpimetsässä rämpiminen rinkat selässä tulisi vaihtumaan tunturin kylkeen nousemiseksi, hyödyntäen Akalauttapään sekä Suopunkimoroston helppokulkuisempaa maastoa. Akalauttapään päältä aukeni näkymät pitkälle itään, aina Suomen ja Venäjän rajajärvenä toimivalle Kippisjärvelle asti. Lapin romantiikkaa lisäsi tunturin päällä laiduntanut porolauma, joka ei meidät huomatessaan kuitenkaan jäänyt turhan pitkäksi aikaa silmiä ilahduttamaan, vaan pinkoi alavimmille maille turvaan. Otimme poroista mallia ja lähdimme valumaan hiljakseltaan rinnettä alaspäin kohti päivän viimeistä etappia, Pahakurua. Akalauttapään ja sen vieressä olevan nimettömän jyrkkäreunaisen tunturin väliin jäi ruskan värjäämä sola, jota pitkin lähdimme siksakkia alaspäin. Maiskis. Solan pohjalta koukkasimme kohti pohjoista ja Pahakurua. Pienen evästauon jälkeen rypistimme viimeiset metrit ja saavutimme Pahakurun reunan. Pahakuru osoittautui isommaksi ja syvemmäksi kuin osasimme kuvitellakaan. Kurun kyljessä kurua valvoi apinakasvoinen hahmo, joka sai seurueemme aprikoimaan, voisiko se olla Pahakurun nimen takana. Taivallettuamme kurun reunaa pitkin
alkoi aurinkokin pilkistää pilviverhon lomitse. Pahakurun ja akalauttapään väliin jäi kaunis vihanta ylänkösola, jonka varrella juoksi useita puroja, jotka muodostivat pieniä vesiputouksia matkalla alaspäin kohti kurun pohjaa. Loppumatkasta aurinko ja sadepilvet kilpailivat taivaan herruudesta. Sateen vieden lopulta voiton, ja näin ollen leirissä elämä alkoi laavukankaiden alla sadetta pitäen. Päivälliseksi oli luvassa reissun viimeiset tuoreet ruoka-ainekset, joista loihdimme joka metsämiehen lempiruuan, pyttipannu. Hei, kello on 21. Morjes. Usein kautta operoi. Ei hyvin tänne. Se kun on unohtunut peliseen. Kostea ilta kääntyi lopulta pakkasen puolelle ja yllemme nousi kirkas tähti taivas. Yö sahasi olla molempia puolia pilvimassasta riippuen, ja aamulla kosteus oli kondensoitunut vesipisaroiksi laavukankaan alapinnalle. Sateiden väsyttämä laavukangas oli harmikseni väsähtänyt riippumattoni harjanaruni päälle, jonka seurauksena kosteus valui aina riippumattooni asti. Muistona kylmästä yöstä laavukankaan päällispuoli oli kuitenkin jäätyneiden vesipisaroiden kovettamana. Aamu sujui sumun hälvetessä Ylänkö-laaksostamme, pakkaillen kamoja ja aamupalaa syödessä.
Jos tosta lähtis menee reittiä tosta. Tässä vaan alkaa sit se sellainen tiheä mettä taas. Taitaa katsoa. Tätä reunaa pitkin. Joo, se vielä. No luultavasti suoraan sinne. Ei ole ihan yhtä hyvä kartta pyörii, just tulee tuo kompassi. Niin. Kuitenkin se kattoo tonne päin. Joo. Ei se kun siihen päästäisiin, niin sit voidaan nousta vähän ylemmän. Mm. Tästä on turha voi haikasta tonne. Niin on, kun sit me joudutaan tulee alas ja Niin. sitten taas ylös. Ja kun ei toi yhtään parempaa niin kuin Ei olekaan niin. ellei nouse 100 metriä. Siitä se hyöty taas vähän kuolee, jos me Kun leiri oli saatu purettua ja pakattua, lähdimme patikoimaan ja suuntasimme loivasti ylöspäin väljekseltään kuusien peittämän akalauttapään alarinnetta. Lopulta saavuttaen Suopunkimoroston puuttoman rinteen ja suuntasimme ylös maisemien auetessa taas silmiemme edessä. Suopunkimoroston ylitettyämme sukelsimme taas Kuusimetsän suojaan ja kohti harjualuetta, joka oli kaavailtu viimeisen yön leiripaikaksi. Matkan varrella löysimme merkkejä metsien kuninkaasta, joka kertoi viesteillään olleensa vain hetkeä aiemmin omalla matkallaan meidän etunenässä. Pysähdyimme vielä sen kunniaksi itse kuninkaan kammilla lukemassa Tsarmitunturin tuoreimmat kuulumiset. Kammin jälkeen ylitimme tutun suon ja joen, jonka jälkeen nousimme hiekkaharjulle, jossa naavan peittämät kilpikaarnaiset aihkimännyt vartioivat harmaana makaavia esi-isiään. Virittelimme kokeellisesti hieman uudenlaisen leirin,
minun kokeillessani telttamaista A-freimiä päätyovilla ja poikien kokeillessa laavukangasta timanttimuodostelmassa. Se on perus 3. Vähemmän huomen kannettavaa. Se on totta. Tarvittavien puutöiden jälkeen hyödynsimme viimeisen illan kunniaksi luovasti yhdistäen viimeisten tuoreiden ruoka-aineisten rippeitä rinkan pohjalta. Ja istuimme tervastulilla miettien kuinka pitkän ajan tällaista yksinkertaista elämää jaksaisi elää, ennen kuin mieli alkaisi halajamaan takaisin sivistyksen pariin. Ja viikkokin melkein meni aikaisin ihan helposti. No mutta jos sais niinku sitä myös majoitevaihtoehtoakin vaihtaa. Vuonna halvel riippumaton oiskaan. Niin, mutta vuosi menisi kyllä varmaan heittämään silleen, että olisi vielä niinku ihan kivaa. Niin. Varsinkin tällä porukalla. No täällä porukahan menisi vaikka loppuelämä saatana.
Otetaan, että se Eurojackpotti osuu taas lauantain, niin jumalauta me ollaan täällä. Onko se perjantai? Ei ole tehdä. Viimeinen yö oli leuto, eikä makuupussia tarvinnut edes asetella kiinni. Reissun viimeisten tulistelujen, aamupalan ja pakkailujen jälkeen lähdimme viimeiselle etapille. Seurailimme harjun pohjalla juoksevaa kirkasta hiekkapohjaista joenuomaa, kunnes lähdimme nousemaan ylöspäin kohti metsäkoneen uraa ja erämaan rajaa. Melkein jo tiedä. No itse asiassa toi varmaan toi. Luultavasti joo. Metsäkoneen uraa tallustellessamme vaeltajan sielu ja ystävä kuukkeli lehahti edestämme männyn oksalle ja tiesi reissumme olevan tulossa päätökseensä. Kävelimme mietteliäinä viimeisiä kilometrejä. Erämaa oli taas kohdellut meitä hyvin. Se oli tarjonnut meille seikkailun, aikaa nauttia luonnon rauhasta ja irtaantua arjesta. Ja nyt erämaa sai jäädä taas kerran taaksemme, mutta vain vuodeksi ja vain siksi, että voisimme taas palata sinne takaisin.